Moi ja tervetuloa katsomaan tämän meidän pyörätuolisaagan kakkososa. Me tosiaan kuvattiin tämmönen kysymysvastausvideo tuossa äsken. Jos et ole käynyt sitä kattoon, niin laittakaa sekin vaikka välilehteen auki. Mutta seuraavaksi mun olisi tarkoitus tutustua tähän Annan menopeliin, jonka hän on ystävällisesti tuonut tänne. Vähän jännittää se, jos kerrot, että tässä ei ole kaatumaestettä. Tää on tällä aika herkkä tuoli. Että onnea matkaa vaan. Joo, ensimmäisenä me treenataan pari kertaa sitä, että sä saat handlattua tälleen keulimisen, koska tätä taitoa tarvii ihan vaan esimerkiksi kynnyksen ylimenemiseen, niin katsotaan. Meillä oli tosiaan ajatuksena, että lähdetään tuonne Helsingin keskustaan ja mua pelottaa pelkästään tämä asunnossakin rullailu, mutta kyllä se tottuu aika nopeasti. Se on hyvä vartalon hallinta, niin kyllä se siinä. Sitten vähän niin kuin koko ajan saa silleen kuin hallitumman siitä käsienkin niin kuin liikkeessä. Just tollaan. Tehdään mun ajata enemmän, koska nyt se on vaan tuonne pikku nykäisen. Sä voit tavallaan tuoda vähän niin kuin tuo sit sun rintaa niin kuin sun polviin kohde. Hyvin mahtuu. Hyvin. En ole ennen istunut hississä. Kerto sen ensimmäinenkin. Voi laittaa noin renkaan tai sä oot niin kuin etupenkin taakse sinne. Meille tulisi nää sitten kahvikauramaidolla ja mulle vielä juustopatonki. Kiitos. Joo. Vedät just väärin. Tuo perus, että aina saa niinku sisustaa ensimmäisenä, kun ne johonkin kahvilaan. Joo, ota. Näin. Siis oikeesti koordinaatiokykyä tarvii ihan tosi paljon. Kuuma tässä tulee. Ja ottaa myös olkapäihin, vaikka ihan se pikkumatka. Kun ei osaa silleen, niin oikein kelata, niin sitten just kun tekee silleen näin, niin sitten sä vielä jännität olkapäitä koko ajan. Ettei tee edes sellaista, niin kun normiliike pitäisi tulla silleen, vähän niin kuin pyörittäisi niin kuin käsiä. Okei. Niin sillain niin. Mut kyllä se noinkin menee. Niin se tavallaan eri korkeusasteella, toi niinku laituri ja sitten se metro. Niin jotta sä pääset sen sisälle, niin sun pitäisi tehdä taas se keuliminen. Ja sitten samalla saada eteen sisäänpäin. Joo. Just, hyvä. Kato, se alkaa kukaan. Mutta älä ehkä tee niinku toi. Ehkä tee niinku, jos sä treenailet sitä, niin sille että sun takana on penkki mieluummin, koita raiteen. Joo, tehdä taas sen dissit polviin. Dissit polviin. Siis hetken kuluttua sä huomaat... Tissit polvi. Hetken kuluttua sä huomaat, että sä jotenkin niinku aina välillä vaan istutuksi tälle näin. Kaikista eniten se, että jos joku ei ole nähnyt mun storeja ja ne on silleen, miksi tää on pyörät? Silleen, että niinku, esittääkö se jotain täällä vai niinku, mikä on mun? Se
olikaan. Siitä jo sitten taas. Mistä Junnet se kuuluu? Joo, vähän lähikuvaa. Niin, jännä nähdä silleen eri tasosta. Kaikki nämä hyllyt näyttää tosi paljon korkeammalta. Haipa joutuu oikeesti miettiä, mitä saatte sieltä päättää. On niin noin tarrot päälle. Ja sitten kun tässä on tämä vaatelaita, niin sitten pystyy tavallaan tekemään silleen, hyppää siihen. Niin. Sitten voi ottaa täältä vähän muistuille. Tai sitten siinä on leivin paperilla. Eihän tästä niinku yllä mitenkään. Sitten sun pitää just sillai, vedät niinku itsesi ihan siihen sivuun ja sit jarrut kiinni. Ja nää hihat jää kokeilta välillä. Joo, sä kun hyppäät siihen. Noin. Ja tästä. Tadaa! Mustuissa ja tuorekkelee mua. Mitä me tultiin hakemaan tänne? Siis ne oli justiinsa nää ostokset, mitä tarvittiin tänään. En tarvitse kuittia kiinni. Nyt kun mulla on itselläkin tämmöset niinku hienot tästä kulumat, musta kuntuttuu just siitä, että aina. Ei. Hyrpäätä. Vedät ja nyt työnnät itse. Mä katsoin muuta tuossa storeista aamulla tuossa seinäjoelta. Okei. Tossakin kun menee tuossa suojateen tavallaan toi puoliväli, ja niin sit kun siinä tulee just vähän tollasta, että et niinku pitäis tavallaan nostaa noin tukipyörät ilmaa. Ja sit se, jos vähän tavallaan saa vauhtia takana, niin sitten pääsee vähän niinku sillai siellä samalla vauhdilla. Niin, just se. Okay. Että ei tarvi tavallaan niinku pysähtyä ja sit siitä. Aa, niin. Sellainen ratkaisu, mikä olisi hirveän niin kuin outoa Suomessa, vaan näihin juttuihin törmää, että pitää painaa jostain nappulaa ja sit pääset tavarahissillä jonnekin ja kaikki tällainen. Niin nämä pitää tietää, jotta pääsee mestoihin sisälle. Vaan sisälle siitä tieltä, kiitos. En me uskalla. Niin kun tässä ei ole siis sitä estettä, että jos me kippaa taakse, niin me kaaju kokonaan. Niin emme pysty menneen ylämäkkeen ilman, että mun niin painopiste laskee, niin että me ei uskalla mennä tuosta niin ylös, vaikka joku olisi pukannutkin mua. Mitä heleä? Mä tosta justiinsa pääse mitenkään kulkee. Niin toi yläreuna ei tolle niin tasossa. Toisella veto ja toisella työntä. Me ei tunne jo nyt, että mulla menee olkapäät jummiin tästä. Mutta siis, tää on niinku, musta tää on ollut niin mielenkiintoista. Just vaikka tuo ramppi, se näyttää oikeesti loivalta. Niinku jos ei kävellyt sen. Mutta jumalauta, kun se pitää kiskoa sitä kaietta, niinku oikeesti. Saa siin tehdä ihan töitä. Kiitos ensinnäkin ihan super paljon. Kiitos. Meinasin sanoa, että kiitos tästä ideasta. Mä en muista, kumman idea tää alun perin oli. En mutta, mutta kiitos, kun olit. Mikä fiilis sulle jäi? Musta on tosi mielenkiintoista. Niin kun ai se sullekin? Oli. Okei. Okay. Siis koska paskatto, kun mie toilailla. Koska tottakai niin välillä ehkä jossain kohtaa vähän silleen pelotti, että okei, okay, onko sä varma, että sä niin kun pääset sieltä? Ja sitten taas välillä oli jossain kohtaa se, tuu vaan, että reippaasti nytte, koska sit se totta kai, kun se varmuus tulee, niin sit se on paljon helpompikin liikkuu vähän silleen, että mieluummin vähän lujempaa kuin liian hitaampaa. Joo. Ja kyllä sä mun mielestä hyvin pärjäsit. Kiitos, ihanaa. Toivottavasti, että tää oli teillekin informatiivinen video. Me kuvattiin tosiaan myös se kysymysvastaus.
hommeli, niin linkki löytyy siihenkin tuolta alhaalta. Siinä käydään vähän enemmän just teidän kysymyksiä, mitä te olette esittänyt. Ja menkää seuraamaan uusikoita. Kiitos Instagramissa. Kiitos. Ja laittakaa peukut ylös, jos tykkäsit. Moi moi! Heippa! Alkaako ääni pelaamaan? Alkaako se pelaamaan? Joo, mutta se on yllättävän niin kuin jotenkin kiva. Joo, toi on ihan kiva.